Joo, hyvää iltapäivää, hyvät ihmiset. Kuuluuko mun ääneni sinne? Mä toivon, että se kestää tilaisuuden loppuun saakka. Mä käytän Helsingin hyvänlaatuista hanavettä tässä hyväkseni. Mulla on vähän flunssan jälkitila ja katsotaan, kuin pärjätään. Mutta mä puhun siitä, miten depressiota tulisi hoitaa. Ja kun olen itse toiminut depression käypähoito työryhmän puheenjohtajana, niin ei liene kenenkään vaikea arvata, mihin pohjaan esitykseni. Mä puhun myöskin sellaisista aihepiireistä, johon liittyy taloudellisia intressejä, niin kuin mihin tahansa hoitoon aina liittyy, joten tulkoon näytetyksi sitten erinäiset sidonnaisuudet, joita on pyrkinyt sitten viime vuosina lisääntyvästi välttämään. En ole siis ollut missään tekemisissä muutaman vuoteen lääketeollisuuden kanssa satunnaisesti puhunut psykoterapiakouluttaja yhteisöissä. Ja tärkeää mainita, että on myös HYKSissä kliinisissä ylilääkärin sivuvirassa ja toki myös THL edelleen osa-aikaisella, tosin nyt yhä varsin pienellä osuudella, niin tutkimusprofessorina. THL tai aiemmin KTL on mun ikään kuin tieteellinen koti, niin mä oon aikanaan aloittanut KTL:n tutkijana ja johdin pitkään depressiotutkimusyksikköä ennen siirtymistä yliopistolle. Ja se hoitosuositus, josta mä puhun, niin sehän on päivitetty noin vuosi sitten, julkaistu netissä, että kuka tahansa voisi sieltä lukea, kuten siihen liittyvät näytönnöstekatsaukset, joita siis lämpimästi suosittelen. Mutta mä tiiviisti käyn nyt lävitse sitten sitä, mitä hoito, myöskin hiukan taustottaen kysymyksiä niin kuin depression hoidosta. Ja ehkä hyvä vielä varmuuden vuoksi aloittaa siitä, että mistä me nyt täsmälleen sanoen puhutaan, kun me puhutaan depressiosta, koska tässä valitsee usein sellainen sulonen käsitesekaannus. Se sama sanaahan käytetään arkikielessä joskus tarkoittamaan ihan semmoista tunnetilaa, mitä kuka tahansa meistä voi kokea, jos jonakin menetyksen, pettymyksen, vastoinkäymisen hetkenä. Ja sitten toisaalta kliinistä depressioa, joka on siis sairausluokituksessa määritelty oireyhtymä. Ja nämä menee julkisessa keskustelussa usein aivan suloisesti sekaisin. Epidemiologisestihan on niin, että niin kuin väestötutkimuksen pohjalta noin karkeasti tämmöisessä kliinisen depression mielessä noin 5% väestöstä vuositasolla käy lävitse tämmöisen selkeän kliinisen depression. Sitä kuvaa tässä pyramidissa tuo punainen katkoviiva. Ja sen alapuolelle jää hyvin suuri joukko ihmisiä. Se suuruus vaihtelee kovasti sen mukaan, miten tätä asiaa kartoitetaan. Joilla on tämmöisiä ohimeneviä, ehkä niin kuin lähinnä stressioireiksi luonnehdittavia masennusoireita. Siis reaktioita sellaisiin vastoinkäymisiin, mitä voi tulla vastaan tietysti kelle tahansa meistä. Mutta nämä on ihmisiä, joiden oireita on usein lievää, joiden ennuste on useimmiten aika hyvä. Ja nämä hoitointerventiotutkimukset ei pääsääntöisesti koske tätä lievemmän masennusoireiluryhmää. Jonkun verran näitä ihmisiä on ollut mukana psykoterapiatutkimuksissa, nimenomaan semmoisissa, missä ei ole pidetty diagnoosia kriteerinä sisäänotolle, mutta pääsääntöisesti niistäkin nämä ihmiset jää ulkopuolelle. Ja lääketutkimuksissa nämä jää ihan lähes aina säännönmukaisesti kynnyksen alle. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on hirveän paljon vähemmän tietoa siitä, miten lieviä, sinänsä hirmuisen yleisiä oireita niin kuin voidaan hoitaa. Rajallisen resurssien maailmassa vaan on niin, että kun kaikki morbiditeetti, kaikki vaikeudet ja todelliset riskit kasaantuu kuitenkin vahvasti tähän pyramidin kärkiosaan, niin meidän on terveydenhuollossa varmaan enempi vähempi pakko painottaa sitä ja sitten löytää jotakin kustannustehokkaita edullisia keinoja auttaa niitä ihmisiä, jotka kuitenkin hakee lieviin oireisiin apua terveydenhuollosta. Ja nyt tämä kysymys, kun mä puhun lievästä ja keskivaikeasta ja vaikeasta masennuksesta, niin jotta tämä sotku olisi vielä suurempi, niin sen lisäksi, että mä oon puhunut niin lievistä masennusoireista tämän kynnyksen alapuolella, niin sitten me hoitosuosituksessa puhutaan lievästä, keskivaikeasta ja vaikeasta ja psykoottisesta depressiosta niiden ihmisten joukossa, jotka täyttää diagnoosin kriteerit. Ja nyt jatkossa, kun mä puhun masennuksen hoidosta, mä puhun vain asioista, jotka liittyy tuon punaisen katkoviivan yläpuoliseen asiaan, eli ihmisiin, joilla on diagnosoitavissa oleva depressio. Ja miten se diagnoosi tehdään, on oirekriteereillä. Ja nämä on teille sen verran tuttuja, että monille teistä, että en lähde niitä tässä läpikäymään. Tuon vaan esiin kaksi tärkeää näkökohtaa. Ensimmäinen on se, että sellaisille ihmisille, joka ei ole tottunut tekemään depressiodiagnoosia, ne näyttää listalta aika mielivaltaisia oirekriteerejä. Ensimmäinen ajatus on varmaan se, että kellä tahansahan tuommoisia nyt varmaan on. Se oli itse asiassa mun oma ensimmäinen reaktio, kun opiskelijana luin tämmöisiä oirekriteereitä. Mut sitten kun te koulutettuna työntekijöinä arvioitte masennuspotilaita, niin te huomaatte, että näiden oireiden yleistettävyys, siis se yleistyneisyys, anteeksi, se, että ne oireet on ajallisesti vallitsevia, niistä kärsitään useimmiten enempi vähempi kellon ympäri tai ainakin suurimman osan aikaa viikkokausia peräkkäin, tarkoittaa sitä, että se kynnys on kuitenkin aika korkea. Ja sillä tavalla niin kuin
tämä diagnoosi ei ole ollenkaan yhdentekevä. Ja kun se määrittelee myös niin kuin tämmöisen legitiimin lääketieteellisen intervention rajan, niin se on kauhean tärkeä sekä kynnyksellä sille, että ketkä ihmiset on sellaisella tavalla sairaita, että niitä olisi tärkeää hoitaa, että myös rajana sille, keiden ihmisten niin kuin hoidossa, medikalisoinnissa kannattaisi olla varovainen. Ja on hyvä olla tietoinen siitä, että kun jäädään tämän kynnyksen alle, esimerkiksi lääkehoidosta, meillä ei juurikaan ole silloin tietoa. Eli tämä on tärkeä monella tavalla tämä diagnoosi. Sitten asia, joka on syytä aina masennuksen yhteydessä ottaa esiin, on se, että me helposti ajatellaan, että masennuksen hoito on ikään kuin yksi ongelma yksinkertaista, että me hoidetaan masennuspotilasta terveeksi. Mutta tosiasiassa meillä on usein kaksi ongelmaa, koska masennus on ihan väestötutkimuksessakin yli puolessa tapauksista uusiutuva. Eli näillä ihmisillä on erittäin suuri todennäköisyys joskus toistakin saada masennustila. Ja terveydenhuollossa hoidettavilla potilailla enemmistöllä on jo ollut joskus aiemmin depressio. Ja silloin meillä on kaksi hoidollista tehtävää. Hoitaa se ajankohtainen tilanne ja sitten suojata potilasta masennuksen uusiutumiselta. Ja sen takia tautiluokituskin meillä erottelee niin kuin sen tilanteen, jossa, eli tuo F32, missä on yksi ensimmäinen elämänaikainen masennustila, ja sitten F33, missä se on uusiutuvaa, jolloin täytyy miettiä sitten sitä uusiutumisriskiä, joka usein on varsin suuri. Ja hoito näin ollen jaetaan tavallaan tämmöiseen akuuttihoitovaiheeseen ja sitten jatkohoitoon, joka tarkoittaa sitä, että hoidettiin millä tavalla tahansa, niin seurantaa ja hoito on järkevää jatkaa sen jälkeen puolisen vuotta, kun potilas on toipunut oireettomaksi, koska jos se lopetetaan liian aikaisin, uusiutumisen riski on perin suuri. Ja sitten tähän ylläpitohoitovaiheeseen, joka on niille, joilla masennus on selvästi toistuva. Ja meidän hoitosuositus tuo esiin sellaisia arvioinnissa tärkeitä näkökohtia, joita meidän ainakin pitäisi tietää potilaasta, että järkeviä hoitoarvioita ja hoitosuunnitelmia voidaan tehdä. Ja näistä ensimmäinen on tietysti tämä diagnoosi, mutta sitten hyvin tärkeä tieto on myös tieto masennuksen vaikeusasteesta. Mitä vaikeampi masennus, sitä vahvemmin painottuu biologiset hoitomuodot, mitä lievempi depressio, sitä enemmän psykososiaaliset, näin yksinkertaistaen. Sitten se aiemman masennusjakson, jos sellainen on, vaikeusaste on aika tärkeä asia, koska terveydenhuollossa ei ole suinkaan tavatonta, että potilas tulee tällä kertaa hoitoon lievän masennuksen takia, mutta se edeltävä oli niin vaikea, että tarvittiin sairaalahoitoa, ihminen oli lähellä tappaa itsensä, tai hän oli vaikka psykoottinen sen masennuksen aikana. Ja tällaiset tiedot luonnollisesti vaikuttaa siihen, kuinka aktiivisesti erilaisia hoitomuotoja lähdetään tarjoamaan. Eli nämä on merkittäviä tietoja, meidän täytyy tietää se aiempi historia. Sitten on hirveän vaikea, terveydenhuollossa ollaan siis aina aikapaineessa. On rajallinen määrä aikaa, mitä voidaan käyttää potilaan tilanteen selvittämiseen, ja tämä on hankalaa. Toisaalta on todella vaikeaa hoitaa potilasta, jos on vaan tunnistanut hänen oireensa eikä tiedä, millaiset asiat hänen elämässään on sitä masennusta ollut laukaisemassa. Että semmoinen tietty minimitietomäärä siitä, että millaisia on masennusta laukaisevat tekijät, millaisia on ihmisen elämäntilanne ja mitkä elämäntilannetekijät ylläpitää sitä masennusta, ne on aivan välttämättömiä järkevän hoidon kannalta. Ja sen takia tätä elämäntilannetta pitäisi kartoittaa, jos sellaisessa laajuudessa, kun se on mahdollista, ja aina nyt edes jossakin laajuudessa. Ja nyt sitten, tämä on tietenkin myös perusta kaikille psykososiaalisille hoitointerventioille. Psykiatrinen monihäiriöisyys tarkoittaa siis sitä, että kun tavoite on yksinkertaistus, kun me puhutaan masennuspotilaista, koska useimmilla heistä on joku muu psykiatrinen häiriö samaan aikaan. Puolella potilaista on ahdistuneisuushäiriö, karkeasti kolmanneksella jonkinlaista merkittävää persoonallisuusproblematiikkaa ja ainakin noin neljänneksellä päihdehäiriö. Ja jos potilaalla on päihdehäiriö ja yritätte hoitaa masennusta, niin kyllä se on pakko saada se päihdehäiriö ensin hallintaan, jotta sillä hoidolla on niin kuin menestymisen edellytyksiä. Eli tässä on tiettyjä järjestyksiä ja prioriteetteja, jotka on pakko ottaa huomioon, ja nämä on siis myöskin asioita, joita on hoidossa pakko kartoittaa. No sitten kun potilasta hoidetaan, on tärkeää tietää myös aiemmista hoidoista, niiden hyödyistä ja niiden haitoista. Jos potilas on saanut lääkehoitoa ja julmettuja sivuvaikutuksia jostakin lääkkeestä, ei ole kovin viisasta aloittaa sitä samaa lääkettä uudelleen, eikö niin? Toisaalta, jos meillä on tietoa, että hän on hyötynyt jostakin hoitomuodosta ja on sellaisia hyvin motivoitunut, niin tämä on tietenkin hyvä lähtökohta hoidon aloittamiselle. Keskeinen tekijä, joka vaikuttaa hoitotasoon, missä potilasta hoidetaan, on itsemurhariski. Ja sen arviointi ei ole mitenkään yksinkertaista. Me ollaan itse asiassa aika huonoja ennustamaan sitä vaaraa. Mutta kyllä meillä karkeat suuntaviivat siitä kuitenkin tiedossa on. Ja keskeistä on se masennuksen vaikeusaste, toivottomuus, ennen kaikkea sitten aiempi itsetuhokäyttäytyminen. Onko ihminen aiemmin yrittänyt itsemurhaa ja onko hän nyt tehnyt itsemurhaa?
suunnitelmia tai onko siellä joka tapauksessa ajatuksia itsemurhasta. Kaikki nämä vaikuttavat siihen kokonaisarvioon, jonka mukaan sitten potilasta joko ohjataan erikoissairaanhoitoon, jos hän on suicidaalinen, tai sitten hoidetaan perusterveydenhuollossa, jos ei. Toimintakyky on asia, jota myöskin lääkäri joutuu melkein aina arvioimaan. Siis erilaisen sairauspoissaolotarpeen arvioimiseksi ihan lähtökohtaisesti, ja sitten kuntoutus mielessä varmaan sitten kuva tarkentuu niin kuin enemmän myöhemmin. Mutta jo ihan jo lähtötilanteesta sitä täytyy saada joku käsitys. Somaattinen terveydentila vaikuttaa monin tavoin, koska on tärkeää sulkea pois elimellisen mielialahäiriön mahdollisuus. Siis se mahdollisuus, että se masennustila suoraan johtuisi somaattisesta sairaudesta. Tähän on hirveän tärkeä asia tietää. Mutta sen lisäksi somaattisten sairauksien yhteydessähän masennus on perin tavanomasta. Ja tämä johtaa usein aika hankaliinkin erotusdiagnostisiin arvioihin tai kysymyksiin, koska ei ollenkaan selvää, että milloin potilaan väsymys johtuu masennuksesta ja milloin se johtuu somaattisesta sairaudesta. Ja silloin joudutaan arvioimaan sitten rajallisen ymmärryksen pohjalta aina parhaansa tehden sillä tavoin ehkä, että painotetaan niitä kognitiivisia oireita, jotka huonommin selittyy somaattisella sairaudella. Eli jos potilaan itsetunto on alentunut, hänellä on itsetuhoajatuksia, se on vahvoja kognitiivisia vääristymiä, niin ne tuskin suoraan selittyy somaattisella sairaudella, kun taas esimerkiksi väsymys tai kivun aiheuttamat univaikeudet voi olla ihan jotakin muuta siis tosiaan kuin vaan masennusta. Ja sitten jo ihan siis lakikin sen sanoo, että potilaan omat toiveet on otettava huomioon, ja tämä on tavallaan niin itsestäänselvä lähtökohta kaikille, että se voisi ehkä olla paremminkin tuolla listan ensimmäisenä kuin viimeisenä, mutta tuohon se nyt on vähän puolivahingossa jäänyt. Hiukan tästä hoidon vaikuttavuudesta, koska tämä on asia, jota paljon debatoidaan, ja ajattelin, että siitä on hyvä sanoa muutama sana. Tässä on ehkä kaksi sellaista aika erilaista kysymyksen asettelua. Ensimmäinen on se, että onko jollakin hoidolla aidosti vaikutusta yli sen, mitä lumeella on? Ja tämähän on se, mikä ratkaisee siihen, että onko hoidolla yleensä mitään käyttökelpoisuutta niin kuin terveydenhuollossa. Mutta sitten on toinen semmoinen kliinisen päätöksentekoon liittyvä kysymyksen asettelu, joka on enemmän sitä muotoa, että kun me ei terveydenhuollossa hoideta ketään lumehoidoilla, vaan me tehdään enemmän semmoisia päätöksiä, että hoitoa joko annetaan tai sitä ei anneta. Niin hoidon spesifit ja epäspesifit vaikutukset, nehän tulee aina samassa paketissa. Ja sille hoitavalle lääkärille tai henkilökunnalle ei ole niin hirveästi väliä, mistä se johtuu, että potilas paranee. Johtuuko se siitä vaikka lääkemolekyylistä tai sen psykoterapian teorian implikoimasta vaikuttavasta mekanismista, vai onko se ihan epäspesifiä tukeen ja turvallisuuden tunteeseen liittyvä. Kliinikon kannalta ehkä vähän niin kuin hällä väliä, kunhan potilas toipuu. Tässä on tosiaan siis kaksi kysymystä. Että kuinka hyvin me tiedetään, että joku hoito vaikuttaa, ja sitten mitä tämä tieto niin kuin kliinisen merkitsevyyden kannalta tarkoittaa terveydenhuollossa. Ja jos me katsotaan, että miten masennuspotilaille tuollaisessa sanotaan 8 viikon tyypillisen ajanjakso, mikä on se aikaikkuna, missä masennuslääketutkimuksia tehdään, niin jos potilaita, jotka ei saa mitään hoitoa, seurataan 8 viikkoa, niin pieni osa heistä toipuu anyway. Ehkä laukaisevat stressorit menee ohi, ehkä yrittää itse ratkoa omia ongelmiaan ja pärjätä niiden kanssa. Yhtä kaikki merkittävä osa potilaista toipuu ihan ilman mitään lumetta, ilman mitään interventiota. Sitten kun tällaisia ihmisiä tuodaan johonkin hoitotutkimukseen ja saa periaatteessa lumehoitoa, vaikka kalkkitabletin, niin kuitenkin siinä 20 tuntia usein joku ystävällismielinen terveydenhuoltoalan ammattilainen kyselee ihmisen voinnista, on kiinnostunut hänestä ja jäsentää hänen kanssaan sitä, miten hänen oiretilansa on muuttunut. Tämä on mun mielestä jonkunasteinen psykososiaalinen interventio jo itsessään. Ja itse asiassa on osoitettu, että mitä enemmän lumetapaamisia on, sitä paremmin potilaat toipuu. Ja sitten se kolmas vaihtoehto on se, että kun siihen tuodaan vielä lisäksi lääkehoidon tapauksessa se aktiivinen molekyyli tai psykoterapian tapauksessa se terapeuttinen tekniikka ja terapeutin osaaminen, niin kyllä tämä edelleen lisää sitä vaikuttavuutta, mutta se vaikuttavuus, minkä se spesifi osuus tuo, niin on vaatimattomampi kuin mitä me toivottaisiin. Itse asiassa on lievästi nöyryyttävää nähdä, kuinka pieni se on. Mutta ainoa ja hyvin laiha lohtu asiassa on se, että se on kyllä siis lääketieteellisessä interventiossa muutenkin pienempi kuin me kuvitellaan, tämä psykiatrin kostona. No joo, leikkinä, mutta totuus on, ja on hyvä, että me ollaan realisteja. Hoidon vaikuttavuudella on rajansa. Me ei kyetä tekemään ihmeitä,
Mutta meidän hoidolla on vaikutusta, ja kun siinä hoidossa spesifit ja epäspesifit elementit tulee samassa paketissa, niin kyllä se ero hoidon ja hoitamattomuuden välillä on merkittävä, niin kuin noiden pylväiden korkeuksista näette. Nyt tämä on sitten semmoinen hoitosuosituksen avaindia, joka liittyy depression vaikeusasteeseen ja akuuttivaiheen hoitoon. Eli jos katsotaan sitä näyttöpohjaa, mikä meillä on, niin me tiedetään psykoterapioista, että monet lyhyt psykoterapiat kymmenissä tutkimuksissa, jos on tuhansittain ollut potilaita, niin selvästi pärjäävät paremmin kuin verrokkiryhmä. Ja lievän ja keskivaikean masennuksen alueella niin nämä terapeuttiset interventiot toimii hyvin. Ja mistä tulee lisää tietoa koko ajan, on vaikeat avohoidon masennukset, mutta siinä se tietopohja on sen verran ohut vielä, että ainoana hoitona sitä ei tällä hetkellä suositella. Aika näyttää, mihin mennään. Lääkehoidon osaltahan se tilanne on niin kuin vähän toisinpäin, että mitä vaikeampi masennus, sitä keskeisempää lääkehoito on. Sitten kun tullaan tuon lievän masennuksen alueella, on sellaisella alueella, joka on vähän kiistanalainen. Lääkehoidosta on kiistatta hyötyä, mutta ei se hyöty suuren suuri ole. Ja kun nämä on ihmisiä, joilla on muutenkin kohtalaisen hyvä ennuste siinä tapauksessa, että ei se masennus ole muodostunut kauhean krooniseksi, niin kysymys lääkehoidosta on aika suhteellinen. Paljon on keskusteltu sitä, että onko lääkehoito ja psykoterapia järkevästi niin kuin rinnastettavissa tässä lievän masennuksen alueella. Ja tässä on tärkeä tieto se, että kun tehdään sellaisia tutkimuksia, että masennuspotilaita satunnaistetaan saamaan joko terapiaan tai lääkehoitoon, että on niin kuin samanlaisia potilaita tutkimuksessa, niin kyllä lääkehoito ja terapia on suunnilleen yhtä vaikuttavia. Et jos me ajatellaan, että lääkehoidon tuottama hyöty ei ole kovin suuri, niin rehellisyyden nimissä meidän pitää ajatella niin sitten myös psykoterapiasta. Ja tämän tapaiset harkinnat johti siihen, että me ajateltiin, että antidepressiivinen lääkehoito olkoon tuolla, mutta sanallisesti ilmaistaan se, että kysymys on suhteellisempi silloin, kun puhutaan lievästä masennuksesta. No sitten sähköhoidon näyttöalue taas, se on vähän niin kuin epidemiologisesti marginaalinen alue, mutta on kuitenkin merkittävän vaikeassa, siis lähinnä sairaalahoitoisissa masennuksissa ja psykoottisissa depressioissa ja jossakin hätätilanteissa, jossa se on sitten usein se tehokkain ja paras hoito. Siis sähköhoito on tehokkaampaa näissä tilanteissa kuin lääkehoito. No sitten muutama sana tosiaan vielä lääkehoidosta. Eli masennuslääkkeiden myyntihän on kasvanut parissakymmentä vuodessa kymmenkertaiseksi. Se kasvu on nyt pysähtynyt joku vuosi sitten. 2011 oli huippuvuosi, 2014 ennakkotiedot. Viittaan siihen, että kasvua ei ole uudelleen alkanut, vaan me ollaan nyt tämmöisessä platoo-vaiheessa. Eli meillä on reilu 400 000 ihmistä, jotka vuoden aikana käyttää masennuslääkkeitä. Ja todennäköisesti tämä on jollain tavalla vakiintunut. Miksi tämä dramaattinen nousu on tapahtunut? Siihen kolme keskeistä syytä. Ensimmäinen on se, että masennusta on tunnistettu paljon aikaisempaa tehokkaammin ja yhä useampi ihminen on saanut masennuksensa masennuslääkettä. Toinen keskeinen syy on se, että masennuslääkkeet on kauan aikaa sitten lakannut olemassa nimensä mukaisesti masennuslääkkeitä. Niillähän hoidetaan paljon ahdistushäiriöitä myös, niillä hoidetaan kroonista kipua, niillä voidaan hoitaa bulimiaa, niillä voidaan hoitaa aika paljon kaikenlaista muutakin vähän tilanteen mukaan. On toistakymmentä legitiimiä indikaatioita masennuslääkkeille. Eli indikaatioiden kirjo on kasvanut ja sitten keskimääräinen hoitoaika on lisääntynyt ylläpitohoitosuositusten aikana. Ja tällä on itse asiassa suurempi vaikutus kuin yleensä ymmärretään. Kaikki nämä tekijät vaikuttavat. Ja menemättä näihin yksityiskohtiin nyt enempää, niin voi vaan vakuuttaa, että silloin kun nyt kun tätä päivitettiin tätä hoitosuositusta, niin erittäin tarkkaan käytiin kaikki tieto, mitä on olemassa julkaistusta ja julkaisemattomista masennuslääketutkimuksista ja summa summarum siitä kaikesta on, että nämä tilastolliset estimaatit masennuslääkkeiden tehosta lumeeseen verrattuna on älyttömän yhdenmukaisia. Ja se on tietysti täysin odotettu tulos. Ja löydös on niin kuin NNT-lukujen ja efektikokolukujen valossa tällainen. NNT6, efektikoko 3. Tämä on erittäin konsistentti löydös. Ja nyt kiintoisena on se, että nyt ihan viimeisten viikkojen aikana marraskuun alussa julkaistiin semmoinen uusi meta-analyysi, joka hiukan valottaa tätä tilannetta uudelleen. Ja se selkeytti sitä, että mikä on SSRI-ryhmän, jotka on siis yleisimmin käytettyjä masennuslääkkeitä, serotoniin takaisinoton esteet, että mikä on niillä annoksen merkitys hoidon tehon kannalta. Tästä on ollut epäselvä asia, koska annosvastesuhde on vaikuttanut aika laakeelta. On ajateltu, että se johtuu siitä, että nämä lääkkeet, kun ne itse asiassa blokkaa sitä serotonitransporteria jo aika pienillä annoksilla, ja sitten kun se transporteri saturoituu, niin ei siihen sitten lisää tehoa saada. Sitten kun se lääke on sen tempunsa tehnyt, niin ei siinä saada enää mitään hyödyllistä aikaiseksi, että annetaan lisää lääkettä, kun se on jo blokattu se transporteri suurimmassa määrin.
Mutta tässä on kuitenkin paljon tämmöisiä farmakokineettisiä eroja ja sen tyyppisiä tekijöitä, veripitoisuuseroja, jotka vaikuttaa siihen, että osalla potilaista isompi annos on tarpeen. Ja tästä tosiaan on tehty ihan hyvä pätevä meta-analyysi, joka osoittaa sen, että itse asiassa semmoinen hoidollinen annosalue, keskialue ja korkeampikin alue on tehokkaampi kuin se matala alue, jolla me usein terveydenhuollossa pysytään ikään kuin sivuvaikutusten välttämiseksi. Ja kuva masennuslääkkeiden tehosta lumeeseen nähden näyttäytyy vahvempana, jos mennään tälle korkeammalle annosalueelle. Samalla saadaan lisää sivuvaikutuksia, se on selvää. Mutta mikä on mielenkiintoista, se, että hoidossa syystä mistä hyvänsä sen keskeyttäneiden osuus ei kasva. Et samalla kun kasvaa niiden osuus, jotka keskeyttää sivuvaikutusten takia, vähenee niiden osuus, jotka lopettaa tehottomuuden vuoksi. Summa summarum on se, että hoidon keskeyttäneiden osuus ei pienene. Se vaan muuttuu ne syyt, miksi lopetetaan. Ja tällä on varmaan vaikutusta seuraavassa päivityksessä myös hoitosuositukseen, varmaan enemmän vahvemmin kuin nyt suositetaan annoksen titraamista, sen nostamista korkeammalle tasolle niillä potilailla, jotka ei ensimmäistä hoitoyksiköstä hyödy. Tämä on ollut hiukan semmoinen kiikun kaakun oleva hankala asia, jossa niin kuin hyvä evidenssi on ollut riittämättömästi. Eli toteutuksen osalta on tärkeää se, että sitä hoitoa seurataan. Me tiedetään, että kaikki potilaat ei hyödy lääkehoidosta, joten on tärkeää varautua siihen, arvioida kriittisesti, tekeekö hoito tehtävänsä, ja jos ei tee, lopettaa, koska mikään ei ole niin hölmöä kuin hoitaa potilasta pitkään lääkkeellä, jos tällä ei ole mitään hyötyä, mutta on sivuvaikutuksia. Eli se on tärkeää seurata aktiivisesti ja arvioida kriittisesti, ja sitten tarvittaessa vaihtaa lääkettä. Karkeasti ottaen, kun nämä äskeiset luvut, mitä mä näytin teille, oli tämmöisiä intent-to-treat-lukuja, eli niissä on mukana kaikki potilaat, myös ne, jotka keskeyttää sen hoidon, niin jos kysymys on niin päin, että kuinka moni potilas hyötyy lääkehoidosta, jos lääkettä käyttää, siis syö sitä, mikä sinänsä on ihan kohtuullinen toive mielestäni, niin noin 2/3 lääkettä käyttävistä hyötyy siitä, niistä, jotka siis lääkettä syö. Lääkkeiden välillä ei ole sellaisia isoja eroja hoitovaikutusten tai niin kuin tehon kannalta, että ne ei ole keskeinen peruste, muut tekijät vaikuttaa. Ja sitten jos ei hoidosta hyötyä, niin sitten tosiaan vaihdetaan ja sitten käytetään erilaisia yhdistelmiä tai siirrytään muihin hoitomuotoihin, joita on kyllä tarjolla, joihin mä en nyt tässä sitten mene tarkemmin. Ja sitten jatkohoitovaiheessa todella niin kuin kaikille potilaille noin 1,5 vuoden ajan jatketaan sitä lääkehoitoa ja niille potilaille, jolloin kyse keskivaikeista, vaikeista tai psykoottisesta masennustilasta, ei siis lievästä, mutta vähintään keskivaikeista, niin niille harkitaan tätä pitkäaikaista vuosien mittaista ylläpitohoitoa, joka on ihan tehokas keino estää uusiutumista. No sitten mennään tähän psykoterapiapuolelle. Mä huomaan, että kello käy ja vaikka mielellään puhuisi pitkäänkin, niin se ei tarvitse tänään onnistua määränsä enempää. Psykoterapian osalta niin sen saatavuushan on lisääntynyt viime vuosina. Siinä aikana, kun lääkehoito lisääntyi 10-kertaiseksi, niin myös Kelan kuntoutusterapia kasvoi yli 7-kertaiseksi. Meillä nyt alkaa olla semmoinen 25-30 000 kuntoutusterapiaa saavaa kansalaista. Iso hoidollinen ja hoitojärjestelmän ongelma on terapeuttisen hoidon kapasiteettirajat. Eli meillä on noin 5 500 psykoterapeuttia vuoden 2014 alussa. Jos tiedetään, että osa näistä on osa-aikaisia, iso osa tekee puolipäivätyötä julkisessa terveydenhuollossa, ja sitten usein hoidetaan niin kuin pitkillä terapioilla, niin keskimäärin suomalainen psykoterapeutti hoitaa vuodessa 18 potilasta. Ja jos meillä on 5 500 terapeuttia, joista kaikki siis ei ole aktiivisia toimijoita, niin voidaan laskea, että Suomessa saa ehkä noin 40 000–70 000 ihmistä psykoterapiaa vuodessa, noin yleensä 1–3 vuoden terapioita, ja näistä noin 1/2 on masennusindikaatiolla, ja toinen puoli menee sitten muihin indikaatioihin. Tätä voi verrata siihen, että meillä on niitä masennuslääkkeen käyttäjiä semmoinen vähän yli 400 000, josta toki, mitä se nyt olisi karkeasti, noin 1/2 myös menee, reilu 1/2 menee masennusindikaatiolla. Ja tässä on semmoinen kertaluokka-ongelma. Mitä tälle voi tehdä? No ei sille voi tehdä ihmeitä, koska se keskeinen kysymys on se, että mikä on terveydenhuollon kapasiteetti tuottaa psykoterapiaa, ja ehkä nettiterapia esimerkiksi on sellainen keino, joka voi tätä auttaa, mutta siinä on selvästi kapasiteettirajoja. Terapian osalta niin tosiaan levissä ja keskivaikeissa niin psykoterapeuttiset interventiot on ihan suositeltavia hyviä vaihtoehtoja. Lyhytterapiat sopii silloin, jos tämä potilaan psyykkinen häiriö on akuutti ja kapea-alainen. Mutta sitten jos on moniongelmaisia potilaita, niin lyhytterapiat ei ole realistinen vaihtoehto. Sit meillä on paljon hyviä kehitteillä olevia, lähinnä kognitiivisen terapian puolelta tulevia hoitomalleja, tämä kroonisen depression CBAS, uusiutumista ehkäisevä MBCT,
jota on niin kuin jossakin klinikoissa tällä hetkellä saatavilla, mutta ei vielä laaja-alaisesti valitettavasti. Tässä on nämä keskeiset hoitomuodot, hoitosuosituksista, ne on näitä, mitä tässä jo äsken mainitsin. Paras näyttö on kognitiivista lyhytterapioista, mutta myös interpersonaalista ja dynaamista terapiasta, josta tämä psykodynaaminen näytön tason suhteen niin kuin upgradeattiin viime päivityksessä, koska näyttöä on tullut lisää. Ja hoitomuotojen yhdistäminen yleensä antaa paremman tuloksen kuin kumpikaan yksinään, joten tämmöinen integroitu hoito on varmasti se, mitä olisi järkevintä pyrkiä antamaan. Jos mietitään sitten lopuksi nopeasti perusterveydenhuollon kannalta, niin mitä perusterveydenhuollossa voidaan, perusterveydenhuolto on kuitenkin avainasemassa hoidon suhteen, niin siellä on joitakin asioita, mitä voidaan tehdä. Seulonta on yksi kysymys, mutta sen suhteen kyllä ollaan tänä päivänä varovaisempia kuin aikaisemmin, koska siihen liittyy myöskin monenlaisia kustannuksia ja sen hyötytilanteessa, jossa masennusta muutenkin tunnistetaan aiempaa paremmin, on niin kuin suhteellisesti pienempi. Sitten psykiatristen konsultaatioiden saatavuuden parantaminen on tämmöinen ikuisuuskysymys. Sitä kovasti yritetään tehdä vaihtelevalla menestyksellä. Ja sellainen interventio, joka on parhaiten osoitettu interventiotutkimuksen, tämmöinen kolmiomalli, jossa käytetään sitä case manageria suomennettu lähinnä depressiohoitajaksi. Ja tämä depressiohoitajamallihan on Suomessa nyt ollut semmoinen, mitä on vahvasti yritetty viedä eteenpäin. Ideana on se, että depressiohoitaja voi ikään kuin käyttää sitä aikaa, mitä lääkärillä on usein liian vähän, ja kartoittaa sitä elämäntilannetta, huolehtia hoitomyöntyvyydestä ja monin tavoin tukea sitä hoitoa. Tästä on julkaistu semmoinen STM ja THL:n lehdykkä, jota lämpimästi suosittelen. Ja me ollaan myöskin siinä suosituksessa suositettu tällaista perusterveydenhuollon psykiatrisen erikoissairaanhoidon työnjakoa, jossa vaikeat ja keskivaikeasta, tai oikeastaan lähinnä vaikeat psykoottiset kuuluvat sinne erikoissairaanhoidon puolelle ja sitten keskivaikeasta vakavasti monihäiriöiset ja itsetuhoiset. Ja on muitakin tilanteita, jotka niin kuin siirtää erikoissairaanhoidon puolelle sitä polkua, mutta se tietysti riippuu myös paljon paikallisista olosuhteista. Eli lopettaisin tähän viimeiseen diaani, joka antaa ystävällisen neuvon lukea sen suosituksen. Mä olen hyvin tiiviisti ja erittäin suurpiirteisesti teille nyt kertonut sen keskeisintä sisältöä, mutta siellä on itse asiassa 80 näytönastekatsausta ja koko määrä kliiniseen päätöksentekoon liittyviä detaljeja, joita ei millään voi tällaisessa lyhyessä ajassa kartoittaa. Mutta ehkäpä tämä käy pohjustuksesta. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kiitos kuulumasta. Kuuluuko tämä? Nyt se alkoi kuulua. Täällä on muutamia kysymyksiä. Miten liikuntaharjoittelu, onko siitä hyötyä tai minkälaista roolia sillä on lievän tai keskivaikean masennuksen hoidossa? Se on tuolla hoitosuosituksessa mainittu enemmän ehkä niin kuin sellaisena elämäntapakysymyksenä, jolla on merkitystä niin kuin ehkä prevention osalta. On olemassa kirjallisuutta aika paljonkin nykyään jo liikunnan vaikuttavuudesta. Ongelma on se, että siinä ei ole hirveän hyvin yleensä kartoitettu sitä rajaa niin kuin kliinisen depression ja masennusoireiden välillä. Se on semmoinen iso metodinen ongelma siinä. Mutta kyllä meillä on syytä uskoa, että liikunnasta on hyötyä, että kyllä sitä on kaikin tavoin syytä tukea ja liikunnasta on perin vähän haittaa, että siinä määrin kun on mahdollista saada näitä potilaita liikkeelle, niin ilman muuta se on niin kuin hyödyllistä. Mutta ainoana hoitona se ei kuitenkaan ole niin kuin toimiva vaihtoehto. Sitten täällä kysyttiin toisena kysymyksenä, tämä oli kommentti, että masennus vaikuttaa toimintakykyyn ja elämänlaatuun, oli sen syy psyykkinen tai fyysinen. Hoidolla on vaikutusta. Mites yli 65-vuotiaiden suhteen? Niin, ei tämän pitäisi niin kovin erilainen asia tässä ryhmässä olla. Niin kun, se on siis huonommin, meillä on huonompi näyttö siitä, että niin kun hoidolla voidaan vaikuttaa toimintakykyyn ja elämänlaatuun itse asiassa siitä on enemmän näyttö, mutta siis nimenomaan toimintakyvyn osalta. Toimintakykyyn vaikuttaa niin monenlaiset asiat yhtä aikaa, että masennus on vaan niin kuin yksi siihen vaikuttava tekijä, tietysti hyvin vahvasti vaikuttava. Että kyllä me itsekin ollaan tätä seurattu, miten kuinka hyvin masennuspotilaiden toimintakyky paranee silloin, kun he toipuu ja yleensä paranee merkittävästi. En tiedossani ei ole, että tämä radikaalisti eroisi yli 65-vuotiailla, mutta mä en ole tästä ihan varma, kun tämä vanhuspsykiatri ei ole mun ominta alaani. Täällä on vielä yksi kysymys koskien depression lääkehoidon toteutumista Suomessa. Miten se tällä hetkellä toteutuu suosituksiin nähden? No, mä luulen, että meillä eletään luultavasti semmoisessa tilanteessa, että meillä on sekä ali- että ylihoitoa yhtä aikaa. Että meillä on toisaalta ihmisiä, jotka hyötyisivät lääkehoidosta, mutta jotka ei hakeudu hoitoon tai ei halua lääkehoitoa tai se ei toteudu kunnolla. Sitten meillä on todennäköisesti tapauksia, joissa lääkehoitoa ei olisi järkevää käyttää, mutta sitä kuitenkin tarjotaan. Uskon, että tämmöistä ylihoitoakin on.
Hoidot jää usein meidän omienkin tutkimusten mukaan kesken. Potilaat käyttää lääkehoitoa niin kauan kuin viisaaksi näkee, ja sitten kun heistä tuntuu, että ei tarvitse, he lopettaa. He lopettaa sen aikaisemmin kuin meidän mielestä pitäisi lopettaa. Lisäksi meillä on hoitokulttuurissa sellainen ongelma, että varsinkin perusterveydenhuollossa sitä ei ole totuttu seuraamaan tarpeeksi huolellisesti, joten se on myöskin probleemi. Eli seuranta sekä siinä mielessä, että hoito jää kesken, että myös sitten siinä mielessä, että tartutaan siihen, jos on jäänyt niinku turhaan päälle, niin on ongelma. Seuranta on keskeinen laatukysymys ja sellaista farmakoepidemiologista tietoa me tarvittaisiin selvästi enemmän kuin nyt on. Kiitoksia paljon ja kiitokset Erkille vielä.